Jouluna tulee helposti syötyä liian paljon ja siitä seuraa huono olo ja vatsavaivoja. Mulla olisi muutama vinkki siihen, että joulunakin pysyisi olo virkeänä ja hyvänä. Eli ensinnäkin niin kannattaa syödä kohtuudella ja ne hyvät jouluruuat voi esimerkiksi jakaa muutamaa ateriaa niin, ettei tule kaikki syötyä kerrallaan. Toinen asia, mikä on hyvä muistaa, on se, että jouluruuassa on todella paljon suolaa. Eli se vaatii sen, että sitten pitää sen kanssa juoda paljon vettä. Eli se veden juonti on todella tärkeää. Jos sairastaa verenpainetautia, niin on hyvä muistaa, että tämmöinen suolainen ruoka voi myöskin vähän nostaa verenpainetta. Ja siitä seuraa sitten huono olo. Kolmas asia on sitten tietysti nämä jouluherkut. Eli niissä on paljon sokeria. Siitä voi seurata sitä, että verensokeri hiukan heilahtelee ja siitäkin seuraa huono olo. Etenkin jos sairastaa sokeritautia, diabetes 2, niin jouluherkkujen kanssa kannattaa myös olla pikkasen varovainen. Sitten 4. vinkki on se, että kannattaa yrittää myöskin jouluna liikkua vähän. Se auttaa siihen, että ruoka sulaa ja vatsan toiminta säilyy hyvänä. Eli ulos pienelle kävelylenkille, niin se tekee hyvää koko elimistölle.